ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयम् उदीरयेद् नष्टप्रयेषु पत्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवति उत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिके। Tänään luetaan Srimat Bhagavatam ja viides laulu sysäys luomiseen. Viides runo herra Rishabhadevan opetukset pojilleen ja 25. säe. Gopal Krishna Prabhu sanoi, että voin lukea useampi säkeitä, joten mä otin sitten tästä vaarin tästä neuvosta ja aion tänään lukea ehkä useamman säkeen. So today we will read Srimad Bhagavatam 5.5.25 and I will, Gopal Krishna Prabhu said that I could read more verses today, so I'll do it. So we'll start from 25, which is on the board. Eli me aloitetaan 25, joka on tuolla siis taululla. Mattopyanantat parata parasmat. Mattopyanantat parata parasmat. Svarka pavarka dhipater nakinchit. Svarka pavarka dhipater nakinchit. Yesham kim usyat itarena tesham. Yesham kim usyat itarena tesham. Akinchana nam mayi bhakti bhajam. Akinchananam mayi bhakta bhajan. Bhakti bhajan. Mattopyanantat paratah parasmat. Svarka pavarka dhipater nakinchit. Yesham kim usyad itarena tesham. Akinchananam mayi bhakti bhajam. Seuraava kohta. Matopyanantat paratah parasmat. Matopyanantat paratah parasmat. Svarka pavarka dhipater nakinchit. Svarka pavarka dhipater nakinchit. Yesham kim usyad itarena tesham. Akinchananam mayi bhakti bhajam. Matta. Minusta.
Api. Api. Jopa. Jopa. Anantat. Anantat. Voimassa ja rikkaudessa rajaton. Voimassa ja rikkaudessa rajaton. Parata parasmaat. Korkeinta korkeampi. Svarga apavarga adhipatehe. Svarga apavarga adhipatehe. Kykenee suomaan sen onnen. Kykenee suomaan sen onnen. Joka saadaan elämällä taivaallisessa kuningaskunnassa. Saadaan elämällä taivaallisessa kuningaskunnassa. Vapautumalla aineellisista mukavuuksista. Vapautumalla aineellisista mukavuuksista. Ja sitten vapautuksesta nauttimalla. Naa. Ei. Ei. Kintsit. Mitä tahansa. Jesam. Jonka. Kim. Kim. Mitä tarvetta. U. Oi. Sjaat. Voi olla. Voi olla. Itareena. Itareena. Millään muulla. Tesam. Heistä. Akinchananam, ilman tarpeita ja ilman ominaisuuksia, ilman omaisuuksia. Maji, minulle. Bhakti bhajam, harjoittain antamuksellista palvelua. Silloin Prabhupadan käännös ja merkitys. Olen täydellisen rikas. Eikö tämä ei kuulu muualla sitten? Tämä kuuluu tästä, okei. Okay. Ne kuulee tuolla. Olen täydellisen rikas, kaikkivaltias ja herra Brahmaan sekä taivaallisten planeettojen kuninkaan Indran yläpuolella. Suon myös kaiken onnen, joka saavutetaan taivaallisessa kuningaskunnassa ja vapauduttaessa. Siitä huolimatta brahminit eivät tavoittele minulta aineellisia mukavuuksia. He ovat erittäin puhtaita, eivätkä halua omistaa mitään. He vain omistautuvat antaumukselliseen palveluuni. Mitä tarvetta heillä on pyytää aineellisia etuja keneltäkään muulta? Merkitys. Säkeessä esitetään täydellinen brahmininen ominaisuus. Anki akinchana naamai bhakti bhajam. Brahminit omistautuvat aina Herran antaumukselliseen palveluun. Niin muodoin heillä ei ole mitään aineellisia toiveita, eivätkä he omista aineellisia asioita. Chaitanya Charitamritassa Madhya 11.8. Chaitanya Mahaprabhu selittää niiden puhtaiden vaisnavien aseman, jotka ovat innokkaita palaamaan kotiin takaisin jumaluuteen. Niskinchanasya bhagavat bhajanon mukhasya. Ne, jotka tosiasiassa haluavat palata takaisin jumaluuteen, ovat niskinchana. Eli heillä ei ole aineelliseen mukavuuteen kohdistuvaa toivetta. Sri Chaitanya Mahaprabhu antaa neuvoksi. Sandarsanam visajinam yathayositam chaha hanta hanta visa bhaksa natopya sadhu. Aineellinen rikkaus ja naisten seuran suoma aistityydytys ovat myrkkyäkin vaarallisempia. Brahminit, jotka ovat puhtaita vaisnavia, omistautuvat aina Herran palvelukseen ja ovat vailla minkäänlaista aineelliseen hyötyyn kohdistuvaa toivetta. Brahminit eivät palvo Herra Brahmaan, Indran tai Herra Shivan kaltaisia puolijumalia saadakseen aineellisia mukavuuksia. He eivät pyydä edes korkeimmalta Herralta aineellista hyötyä. Sen vuoksi tehdään se johtopäätös, että brahminit ovat tämän maailman ylimpiä eläviä olentoja. Sri Kapiladeva myös vahvistaa tämän Srimad Bhagavatamissa 3.29.33. Tasman mayyar pitase sakri yardhatma nirantaraha mayyar pitatmana pungso mayi sanyasta karmanaha napasyami param bhutam akartus samadarsanat. Brahminit ovat aina omistautuneet Herran palvelukseen kehollaan, sanoillaan ja mielellään. Ei ole olemassa parempaa henkilöä kuin brahmini, joka omistaa itsensä näin korkeimmalle Herralle.
sää numero 26. Sarvaani madhisnya taya bhavad bhis charani bhutani sutadurvani sambhavitavyani pade padevo vivikta drigbhis hatat uharhaname. Rakkaat poikani, teidän ei tule kadehtia ketään elävää olentoa, olipa hän sitten liikkuva tai liikkumaton. Koska tiedätte, että minä olen läsnä heissä, teidän tulee osoittaa kunnioitusta heille kaikille. Joka hetki. Tällä tavoin osoitatte kunnioitusta minulle. Merkitys. Tässä keskeytetään sana vivikta drigbihi, joka merkitsee ilman kateutta. Kaikki elävät olennot ovat jumaluuden ylimmän persoonallisuuden, hänen paramaatmaa, olemuspuolensa asunsia. Kuten Brahma Sanghitaassa vahvistetaan, anandantarastam, paramanut sajantarastam. Herra on läsnä tässä maailmankaikkeudessa karpodakasai visnuna ja ksirodakasai visnuna. Hän on myös jokaisessa atomissa. Vedalausunnon mukaisesti Isa vasyam idam sarvam. Korkein Herra on läsnä kaikkialla, ja missä hän vain onkin, on se hänen temppelinsä. Me osoitamme kunnioitusta temppelille kaukaa, ja kaikkia eläviä olentoja tulee kunnioittaa samalla tavoin. Tämä eroaa panteismin teoriasta, jonka mukaan kaikki on Jumala. Kaikella on suhde Jumalaan, koska Jumala on kaikkialla. Meidän ei tule tehdä mitään erityistä erottelua köyhien ja rikkaiden välillä, kuten tekevät järjettömät Daridra Narayanan palvojat. Narayana on läsnä niin rikkaassa kuin köyhässäkin. Ei pidä ajatella, että Narayana on läsnä köyhien keskuudessa. Hän on kaikkialla. Edistynyt bhakta osoittaa kunnioitustaan jokaiselle, jopa kissoille ja koirille. Vidyavina ja sampanne, brahmane kavihastini, sunichaiva svapakecha panditaha samadarsinaha. Nöyrä pyhimys näkee todellisen tietonsa voimasta samalla tavoin oppineen ja lempeän brahminin, lehmän, elefantin, koiran ja koiran syöjän, kastittoman. Bhagavad Gita 5.18. Ei pidä erehtyä luulemaan, että tämä samadarsinaha, yhtäläinen näkemys, merkitsee sitä, että yksilö on sama kuin korkein herra. Heidän välillä on aina ero. Jokainen yksilö on erilainen kuin korkein herra. On erehdys rinnastaa yksilöllinen elävä olento korkeimpaan herran vivikta trikiin, sama trikiin, vedoten. Herra on aina ylevässä asemassa, vaikka hän suostuukin elämään kaikkialla. Srila Madhvacharya sanoo Padmapuranaa lainaten, vivikta tristi jivanam dhisnyataya parameshvarasya bheda tristihi. Se, jolla on kirkas näkemys ja joka ei ole kateellinen, voi nähdä korkeimman Herran olevan erossa kaikista elävistä olennoista, vaikka hän onkin läsnä jokaisessa elävässä olennossa. Madhvacharya lainaa edelleen Padmapuranaa. Upapadayet paratmanam jivebhyo yah pade pade bhedenaiva natsaitasmat priyo visnostu kaschana. Se, joka näkee elävän olennon ja korkeimman Herran aina erillisinä, on hyvin rakas Herralle. Padmapuranassa sanotaan niin ikään, johdeschaiva jivanam bheda yakta hare priyaha. Se, joka saarnaa tietoa siitä, että elävät olennot ovat erillään korkeimmasta herrasta, on hyvin rakas herra Vishnulle. Ja vielä hieman. Seuraava sai. Mano vachodrikara nehitasya saksad kritamme paribarhanamhi. Vinapuman jena maha vimohat kritanta pasana vimoktumiset. Aisti elinten, mielen näkökyvyn, sanojen ja kaikkien tietoa keräävien aistien ja työskentelyaistien todellinen tehtävä on omistautua täydellisesti palveluksenne. Ellei elävä olento käytä aistiaan tällä tavoin, hän ei voi ajatella pääsemänsä pois aineellisen olemassaolon suuresta vankilasta, joka on aivan kuin Yamarajan tiukka köysi. Kuten Narada Pantsaratrassa sanotaan, sarvopadhi vinirmuktan tatparat vena nirmalan risikeessa sevanam bhaktir utsyate. Tämä on yhteenveto bhaktista. Herra Risapedeva on painottanut koko ajan antaumuksellista palvelua, ja nyt hän tekee loppupäätelmän sanomalla, että kaikki aistit tulee omistaa Herran palvelukseen.
On olemassa viisi aistia, jotka keräävät tietoa, ja viisi aistia, joiden avulla toimimme. Nämä 10 aistia ja mieli on omistettava täydellisesti Herran palvelukseen. Ellei niitä käytetä tällä tavoin, ihminen ei voi vapautua. Ei voi vapautua Maajan kahleista. Ja vielä yhden säkeen luen tästä. Tämä on vähän pitkä. 28. säe. Sri Sukavacha evan anu syasyat majan svayam anusistan apiloka anusa sanartham mahanubhava paramasuhrit bhagavan risabha padesa upasama sila silanam uparata karman karmanam mahamuninam bhakti jnana vairagya lakshanam paramahansya dharmam upasiksamanaha svatanaya svata jyestham parama bhagavatam bhagavat jana parayanam bharatam dharani pala nayabhi sitsya svayam bhavana evor varita sharira matra parigraha unmatta iva gagana paridhanaha prakirna kesa atman yaro pita havaniyo brahma vartat para bravar pravavraja. Sukadeva Goswami sanoi, siten jokaisen suuri hyvän toivo ja korkein herra Rishabhadeva opasti omia poikiaan. Vaikka nämä olivat täydellisesti koulutettuja ja sivistyneitä, hän antoi heille ohjeita vain antaakseen esimerkin, kuinka isän tulee ohjata poikiaan ennen perhe-elämästä vetäytymistä. Näistä ohjeista oppivat myös sanjaasit, joita tuloksellinen toiminta ei enää sido, ja jotka ovat ryhtyneet antamuksellisen palveluun kaikkien aineellisten toiveidensa tuhouduttua. Herra Rishabhadeva ohjasi 100 poikansa, joista vanhin Bharata oli erittäin edistynyt bhakta ja Vaishnavien seuraaja. Koko maailman hallitsemiseksi herra asetti kuninkaalliselle valtaistuimelle vanhimman poikansa. Sen jälkeen, vaikkakin vielä kotona ollessaan, herra Rishabhadeva eli aivan kuin mielipuoli, alastomana ja hiukset hajallaan. Sitten herra otti itsensä uhrituleen ja jätti Brahmaa vartan kiertäkseen kaikkialla maailmassa. Merkitys. Oikeastaan herra Rishabhadevan pojille annettuja ohjeita ei tarkoitettu tarkalleen heille, koska he olivat jo koulutettuja ja erittäin edistyneitä tiedossa. Pikemminkin nämä ohjeet oli laadittu sanjaaseja varten, jotka aikovat edistyneisiksi pahktoiksi. Sanjaasien on pidettävä kiinni herra Rishabhadevan ohjeista kulkeessaan antamuksellisen palvelun tietä. Herra Rishabhadeva vetäytyi perhe-elämästä ja eli kuin alaston mielipuoli jopa ollessaan vielä perheensä parissa. Omakianetimiranhasya kiananjana slaha kya taksurun militam yena tasmai sri gurave namaha sri chaitanya manobhistam sthapitam yena bhutale svayam rupakadam yam dadati svapadantikam vandeham sri guru sri uttapadakamalam sri gurum vaishnavamsta sri rupam sagrasatam sahagana ragunatam itam tam sasivam sarvaitam savadhutam parisana sahitam krishna chaitanya devam sri radha krishna padan sahagana lalita sri visakham vitamsta he krishna karuna sindho dhinapandho jagatpate gopesh gopika kanta radha kanta namostute tapta kanjana gaurangi radhe vrindavaneswari vrishabhanu sute devi pranamami hari priye vancha kalpatarupyascha kripa sindhubhya evacha patitana pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha jaya sri krishna chaitanya prabhu nityananda sri advaita gadadhara srivasadi gaura bhakta vrinda hare krishna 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 hare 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 rama hare rama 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 hare hare. Tulee aika viiveellä toi. No joo. Okei. Mä ajattelin tänään sen takia ottaa näin monta säettä tässä tietysti. Johtuu siitä, että mä halusin päästä tähän tilanteeseen, jossa Rishabhadeva kokonaan tulee
toiseen niin kuin, tilanteeseen, jossa hän noiden ohjeidensa jälkeen päättää jättää kaiken ja lähteä, luopua kaikesta ja elää kuin mielipuoli. Ja tässä seuraavia säkeitä sitten tulee olemaan tosi paljon, jotka puhuu tästä Rishabhadevan täydellisestä, totaalisesta kieltäytymisestä tämän maailman suhteen. Ja Rishabhadeva, kuten jo näistäkin säkeistä huomaamme, hän on korkein herra itse. Ja hän tässä opastaa hyvin selkeästi, kuinka tämä puhdas antamuksen palveleminen on todellakin ainoa ihmiselämän päämäärä ja se korkein päämäärä. Ja se on se, mitä kohti jokaisen tulee pyrkiä tätä puhdasta antamuksellista palvelua kohden. Ja tässä 25. säkeessä, ensimmäisessä säkeessä, tämän päivän säkeessä, niin hän puhuu, kuinka hän itse asiassa antaa, hän on se henkilö, joka antaa siunauksen kaikille näistä kaikista rikkauksista ja nautinnoista ja mukavuuksista ja niin edespäin. Hän yksin tekee sen, ei kukaan muu. Ja hän tekee sen omassa ylhäisyydessään niin Indran kuin Brahmaan kuin kaikkien muidenkin tämän maailman valtiaiden ja hallitsijoiden yläpuolella. Ja sitten hän puhuu näistä ylevistä brahmineista, jotka ovat muualla Srimati Kuntidevi puhuu Akinchana Gochara, jotka ovat vailla aineellisia toiveita. Ja tässä sanotaan tuo sama brahmininen ominaisuus, Akinchana Naamai Bhakti Bhajam. Eli akintsenaanaam, heillä ei ole aineellisia toiveita. He ovat täysin vapautuneet aineellisista toiveista. Ja he ovat täysin, mai bhakti bhajam, he ovat täysin omistautuneet Herran palvelukseen. Ja tämä on itse asiassa tämän kansainvälisen kristintietoisyhteisön tavoite. Sillä Prabhupada on hyvin selkeästi asettanut tämän tavoitteeksi kaksi asiaa samanaikaisesti. Yksi asia, tulla kiintymättömäksi tämän maailman suhteen, ja toinen asia, tulla kiintyneeksi Krishnan suhteen, tulla kiintyneeksi henkisen maailman suhteen. Ne kaksi yksinkertaista asiaa. Ja ne kulkee, ne on kuin junaradan kaksi raidetta. Eli yleensä juna kulkee, tavallisesti juna kulkee kahdella raiteella, on olemassa toki niitäkin, jotka kulkee vain yhdellä. Mutta tavallisesti juna kulkee kahdella raiteella, joten ilman toista raidetta juna ei pysty kulkemaan. Ja samalla tavoin tässä Krishnan tietoisuudessa, niin me tarvitaan nämä kaksi prosessia samanaikaisesti, kaksi menetelmää samanaikaisesti. Eli me samanaikaisesti kultivoidaan itsessämme, me harjoittaa Krishnan tietoisuutta ja kultivoidaan sitä tietoa ja oivallusta siitä, että tämä maailma ei ole meidän paikka ja me tullaan pikkuhiljaa, jokainen omalla tahdillaan, me tullaan kiintymättömämmäksi tämän maailman suhteen, jos me vaan harjoitetaan tätä Krishnan tietoisuutta, kuten sillä Prabhupada on sen meille antanut. Joten se on yksi asia. Toinen asia, että samalla kun me tehdään tätä samaa aktiviteettia, toistetaan Hare Krishna mantra ja palvotaan Krishnaa, palvellaan Krishnaa, niin me tullaan kiintyneeksi tuon henkisen todellisuuden suhteen, Krishnan tietoisuuden suhteen, Krishnan suhteen. Eli näitä molempia tarvitaan. Me tarvitsemme molempia. Me tarvitsemme jatkuvasti kehittää tietoamme, ymmärretä ja oivallustamme siitä, kuinka tämä maailma ei ole meidän paikkamme. Ja me tarvitsemme myös sitä, että me täytyy kiintyä johonkin. Jos me ei voida kiintyä tähän maailmaan, meidän on pakko kiintyä johonkin toiseen asiaan. Se on se virhe, mitä monet muut henkisen tien kulkijat tekee, että ne ajattelee, että mä tuun vaan kiintymättömäksi tästä maailmasta. Ne on vakavamieliset henkisen tien kulkijat, jotka ei ole Herran persoonallisen muodon palveluja, enemmänkin persoonattomuusfilosofia, niin heidän virheensä on nimenomaan se, että he ajattelevat, että he voivat tulla kiintymättömäksi, mutta ei kiintyneeksi mihinkään muuhun. Se on virhe, koska meidän elävä olento on väkisinkin. Hänen tarpeensa on olla onnellinen, hänellä on tarve rakastaa, hänen on tarve olla kiintynyt johonkin.
Ja aisteja ei voi erottaa aistikohteistaan. Niitä ei voi erottaa. Joten sen takia se aistien kohde täytyy olla joku toinen, joku ylempi, korkeampi. Ja sen vuoksi sitten nimenomaan, kun me kiinnitään siihen antamuksellisen palveluun, me kiinnitään Kristin tietoisuuteen, me voidaan tulla kiintymättömäksi tämän aineellisen maailman suhteen. Sri Sri Gaurani Taiki Jai. Joten tämä prosessi on se, että me aletaan ymmärtää tätä asiaa ja pikkuhiljaa. Meillä saattaa alussa olla tavattoman paljon vielä aineellisia toiveita ja joitakin aineellisia toiveita meidän täytyy vielä täyttää. Ja sitä varten olemassa grihasta asrama, joka mahdollistaa sen, että aineellisia toiveita voi vielä täyttää. Mutta jos me jatkamme tätä polkua, tätä kristintietoisuuden polkua, niin pikkuhiljaa me tullaan kaiken asian suhteen kiintymättömämmäksi ja tullaan enemmän kiintymäksi itse antamuksellisen palvelemisen suhteen. Ja tuossa prosessissa, niin kuin herra Risapadeva sanoo tässä, niin me tullaan ymmärtämään se, kuinka jokainen elävä olento on itse asiassa kunnioituksen arvoinen. Kaikki on kunnioituksen arvosta sen takia, koska korkein Herra on läsnä jokaisessa elävässä olennossa. Sen takia, koska hän on läsnä kaikkialla. Joten me aletaan nähdä korkeinta Herraa läsnä kaikkialla ja me aletaan ymmärtää, kuinka kaikki elävät olennot ovat yhteydessä korkeimpaan Krishnaan. Ja sillä tavalla meillä on aina olemassa tuo kunnioitus. Me aina kunnioitetaan kaikkia ja sillä tavalla me tullaan tasapuoliseksi kaikkia kohtaan. Me ymmärretään, me aletaan ymmärtää, kuinka pieni muurahainenkin vaan asuttaa aineellista ruumista ja se on samalla henkinen kuin siellä kuin mekin. Joten me pyritään välttämään kaikkia väkivaltaa tästä johtuen. Ja me nähdään nämä kaikki elävät olennot on sillä tavalla samanarvoisina. Ja sitten Risabadeva tuossa 27. säkeessä hän puhui tästä, joka on Narada Pantsaratraski annettu, ja Srila Rupa Goswami lainaa tuota säettä Bhakti Rasamrita Sinhossa, eli antamuksen nektarissa. Eli sarvopadhi vinirmuktan tatparatvena nirmalam risikeena risikeessa sevanan bhakti ruutsite. Eli nämä kaikki erilaiset käsitteet ja kaikki erilaiset asiat ja kaikki, johon meidän aistit on kiintynyt, ne pitää itse asiassa kaikki asiat, niin niistä pitäisi vapautua. Eli just tämä tulla kiintymättömäksi. Ja omistaa meidän aistimme, silmät ja niin edespäin, nämä 10 aistielintä, mitä Prabhupada puhuu. Tietoa hankkivat 5 aistia ja toiminta-aistit. Eli hajuaisti, makuaisti, tuntoaisti, kuuloaisti ja näköaisti. Sekä sitten nämä toiminta-aistit, eli kädet, jalat, suu, peräaukko ja sukupuolielimet, kaikki ne omistetaan Hrisikeshan, aistien Herran palvelukseen, Hrisika Iissa. Kaikki Hrisikeena, Hrisikeessa, eli kaikki nämä aistit, me omistamme ne Herra Hrisikeshan, eli aistien Herran palvelukseen. Ja sillä tavalla niin me pystytään sitten todella myös pysymään kiintymättömänä tämän aineellisen maailman suhteen. Joten tuon kaiken sanottuaan sitten herra Risabhadeva, hän päätti vetäytyä tästä aineellisesta olemassaolosta. Hän asetti Bharata Maharajan vanhimman poikansa, joka oli puhdas Krishna palvoja, niin hän asetti hänet kuninkaaksi ja sillä tavalla hän sitten päätti vetäytyä tästä olemassaolosta ja hän tekee sen tavalla, joka on ennen näkemätöntä, eikä kukaan siihen pysty eikä kenenkään tarvitse ruveta häntä matkimaan. Niin kuin tuossa jo sanottiin, että jopa ennen kuin hän lähti, niin hän eli kuin mielipuoli alastomana tuolla palatsissa, joka oli ennen hänen, tai joka oli hänen palatsi. Ja sitten hän vielä päätti jättää kaiken ja vaeltaa, käytännössä katsoen aivan kuin tarkoituksettomana mielipuolena, avadhuuttana,
joka tullaan seuraavissa keissä näkemään kaikkialla maailmassa. Välittämättä siitä, mitä kukaan sanoo. Joten tämä tietysti polku on semmoinen polku, jota meidän ei pidä kirjaimellisesti kulkea, mutta tässä on erittäin arvokas tämmöinen, niin kuin aina, erittäin arvokas opetus tässä, mitä me tullaan sitten näkemään ja kuulemaan Herra Risapadevasta. Niin on erittäin tärkeä opetus, mikä on se, että tai se on itse asiassa lohduttava asia. Niin kuin me ajatellaan, että minkälainen tilanne nykyään maailmassa on, täysin arvaamaton tilanne. Kaikki ajattelee, että se oli joskus silloin 100 vuotta sitten, tai se oli joskus silloin 200 vuotta sitten, tai se oli joskus silloin, kun me ei oltu sivistyneitä, eli kulkutaudit. Ja me ollaan tässä kulkutautitilanteessa tällä hetkellä maailmassa. Ja se suurin oikeastaan haaste maailmassa tällä hetkellä on, että me ei tunneta sitä ollenkaan, tuota tautia. Me ei tunneta sitä tautia, ja sen takia se on aika pitkälti, toki on paljon asiantuntijaa kaikkea, mutta se on hirveästi spekulaatioita, että mitä meidän pitäisi loppujen lopuksi tehdä. Pitääkö me olla eristäytyneet, pitääkö me avata valtio, pitääkö me tehdä sitä, pitääkö me työntää desinfiointiaineita keuhkoon, niin kuin eräs suuri johtaja kehotti, ja sen jälkeen välittömästi alan asiantuntijat sanoivat, että se on kuin itsemurhan tekisi ja niin edespäin. Tai pitäisikö meidän jotenkin saada ultraviolettisäteilyä meidän keuhkoihin. Ja, monia järkevän oloisia kommentteja annettu ja monia täysin järjettömiä kommentteja on annettu asian suhteen sen takia, koska me ei tiedetä. On pelko maailmassa. Joten tällaiset asiat Baktalle, niin ne ei ole itse asiassa pelon aihe. He luonnollisesti toimivat hyvin, ja he ovat luonnostaan jo puhtaita, joten heillä on luonnossaan jo heidän käyttäytymisensä on sen kaltaista, että se mahdollis, että se itse asiassa ei ole siinä puhtausstandardissa on jo se, että he eivät omalta osaltaan, niin heidän, voisi sanoa, taudin levittäminen olisi hyvin vähäistä, jos ollenkaan. Mutta samaan aikaan faktat, he noudattavat kaikkea näitä, mitä valtio asettaa. Me pidetään meidän etäisyydet, me ollaan aina pesty kädet hyvin ja me ollaan aina niin kuin pidetty huolta tästä puolesta. Mutta samaan aikaan kaikki, mitä valtio asettaa, niin me noudatetaan niitä. Mutta samaan aikaan siinä ei ole sitä pelkotilaa. Sen takia, koska me voi aina toistaa Hare Krishnaa, me voi aina omistautua palvelukseen, joten me voi ajatella, että Herra Risapadeva, joka lähtee tässä kävelemään kuin mielipuoli, me voidaan tulla kiintymättömäksi tämän maailman suhteen. Me voidaan niin kuin, me ei tarvitse olla tuossa kaikessa mukana. Ja se on hirveän lohdullista tämmöisissä tilanteissa, jossa niin kuin epävarmuus on kaikkialla. Epävarmuus on tavattoman suuri kaikkialla. Ja me ei tulla sillä tavalla kieltämyksi, että yhtäkkiä kaikki paktat lähtee tästä temppelistä jonnekin metsään ja ei, kaikki loppuu. Vaan me tehdään tietysti maksimiponnistus, koska Herra on täällä, me palvotaan Herraa täällä ja me omistaudutaan Herran palvelukseen, me tehdään kaikki ponnistus tämän kristintietoisuuden yhteen, mutta mielessämme, meidän ajatuksissamme, meillä on nyt suuri mahdollisuus, erinomainen mahdollisuus tulla kiintymättömämmäksi tämän maailman suhteen. Kun me nähdään tämän maailman vaillinaisuus, me nähdään tämän maailman vaara, niin kuin me ollaan tässä luettu, tai siis olette varmaan aikaisemmin kuullut tämän säkeen, joka on hyvin, jota Prabhupada paljon käytti, tämä säe 10. laulusta, Herra Brahman rukouksista. Niin tässä on säe, joka puhuu tämän maailman
maailman niin kuin haasteesta. Eli se säe on tuo, no tässä on oikeastaan kaksi säettä, mutta niin tämä on, mihin mä viittaan, tämä 58. säe 14. luvusta 10. laulua, 14. luku. Samasrita jeepada pallavapla vammahat padam punja ja shomura reeb, havambutir vatsa padam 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 jatvi padam na te saam. Hyvin tämmöinen semmoinen runollinen, kaunis säe. Niille, jotka ovat hyväksyneet Herran lootusjalkojen veneen, joka on tämän kosmisen ilmentymän suoja ja on tunnettu murarina, murademonin vihollisena. Tämä aineellinen maailma on kuin vasikan jalanjälkeen mahtuva vesi. Tämä aineellisen maailman tämä valtameri on kuin vasikan jalanjälkeen mahtuva vesi, lätäkkö, voisi sanoa näin. Heidän päämääränsä on parampadam, vaikunta, jossa ei ole olemassa mitään aineellisia kärsimyksiä. Ei tämä paikka, tämä aineellinen maailma, jossa vaara vaanii joka askeleella. Joten tämä on tämmöinen sää, jota me voidaan opiskella. Me voidaan opetella jopa tämä sää ulkoa ja mietiskellä tätä säätä, koska tämä on nyt todella sovelias sää tähän nykytilanteeseen. Baktoille tulla kiintymättömäksi tämän maailman suhteen. Tämä on oivallinen tilanne. Se, että me nykymoderni kulttuuri ajattelee, että ne on taakse jäänyttä elämää, ne ei tule enää, mutta ne tulikin. Me eletään ihan samalla, kun me ollaan vaan luettu kertomuksia niistä kulkotaudeista ja mustaruttoja ja kaikkea mahdollista. Ja nyt me ollaan keskellä sitä. Ei mustaruttoa, ehkä ei niin vakava tilanne ole, kun ehkä nykyään tiedetään enemmän asioista ja niin edespäin ja pystytään olemaan ponnistelemaan se asia eteen, mutta me ollaan samassa pelkotilassa, maailman samanlaisessa pelkotilassa kuin se on ollut aikaisemminkin näiden asioiden suhteen. Tämä sama tilanne toistuu ja tämä aineen maailma ei jätä meitä rauhaa tässä mielessä. Nämä asiat tulee toistumaan, valitettavasti ne tulee tapahtumaan uudestaan ja uudestaan. Ja joskus hyvin rohkeasti ja ylpeästi jotkut tiedemiehet väitti, että siihen mennessä me olemme voittaneet sairauden tai siihen mennessä me olemme voittaneet kuoleman. Mutta ei se tule tapahtumaan. Tämä paikka on Janma Mrityu Jara Vyadhi Duhukha Dosanu Darsanam. Duhukha. Ja tietysti ne, jotka Duhukha Dosa ja ne, jotka näkee tämän, ymmärtää Anu Darsanam, niin ne omistautuu tai antamukselle palvelijalle. Eli Janma Mrityu Jara Vyadhi Duhukha Dosa. Eli tässä on aina se vaillinaisuus, dosa, aina se vaje tässä maailmassa, aina se ongelma, että täällä on syntymä, kuolema, sairaus ja vanhuus. Ja sitten me ei päässä yli eikä ympäri, koska tämä maailma on tehty sillä tavalla. Ihan samalla lailla, kun meillä on nämä Apple-puhelimet tässä, niin näillä on monta eri funktiota. Ja ne on tehty niitä funktioita varten, niin kuin tässä nyt tämän luennon mahdollistamiseen, että muut voi myös nähdä ja kuulla tämän luennon. Niillä on tietty tarkoituksensa. Ja ne toimii sillä tarkoituksella vaan, eikä millään muulla tarkoituksella. Samalla tämä maailma toimii, sillä on tietty funktio, ja se ei voi toimia toisella tavalla. Ja se funktio on Janma Mrityu Jara Vyadhi Duhukha Dosa. Se aiheuttaa kärsimystä tämän syntymän, kuoleman, sairauden ja vanhuuden muodossa. Se on tämä maailman ongelma, joten nyt kun me nähdään se omin silmin, niin meillä on mahdollisuus Risabhadevan tavoin tulla kiintymättömäksi tämän maailman suhteen. Koska tämä maailma on mielipuolinen. Joten me voidaan tulla kiintymättömäksi, me voi kiintyä ja sillä tavalla niin kuin vielä omistautua enemmän Herra Krishnan palvelukseen.
Joten tämä on se mitä kannattaa nyt miettiä ja kultivoida ja ajatella. Ja löytää säkeitä Srimad Bhagavatamista ja Bhagavad Gitasta, jotka tukee näitä asioita. Ja sillä tavalla kultioimme meidän tietoa ja saavuttaa pikkuhiljaa sitä ymmärrystä. Ja sitten kun me saavuttaa sitä ymmärrystä, meidän antamuksen palveleminen on helpompaa. Me on helpompi omistautua Krishnan palvelukseen. Helpompi omistautua henkisiin harjoituksiin. Joten tässä oli muutamia ajatuksia, joita mä haluaisin sanoa tästä, näistä säkeistä. Ja tosiaan nyt alkaa se osuus tätä, tämä on aika lähellä loppuaan tämä luku, mutta se osuus, jos puhutaan Rishabhadevan tästä, hänen totaalisesta, niin kuin voisi sanoa, jopa hyvin äärimmäisestä luopumuksesta, johon hän ryhtyi. Ja joka on hyvä esimerkki meille. Me ei tehdä sitä tavalla kuin hän teki, me ei edes pystytä siihen. Mutta me voidaan oppia tästä asiasta. Me voidaan oppia. Ja nyt on mahtava tilaisuus siihen. Mä halusin myös ihan lyhyesti puhua tästä päivästä. Tänään on erittäin hyväenteinen päivä. On päivä, jonka nimi on Akshaya Tritiya. Ja tämä Akshaya Tritiya on päivä, jota vietetään tämän Madhusudana tai Vaisakha kuukauden kasvavan kuun kolmantena päivänä, siitä Tritiya. Ja tämä on ennen kaikkea tietysti henkisesti erittäin hyväinteinen, mutta jopa voisi sanoa, jos henkilö päättää mennä grihasta elämän polulle, niin tämä on hyväinteinen päivä liittyen niihin hänen toimintoihin, jotka on yhteydessä tähän aineelliseen maailmaan vielä. Eli perheellisillä ne voivat tehdä tuona päivänä tämmöisiä sankalpoja päätöksiä, miten, tai voivat tehdä isoja asioita. Esimerkiksi tämä päivä on erittäin hyväinteinen päivä avioliittoon tai vastaavaan. Mutta ennen kaikkea tämä on hyväinteinen päivä, tämä Akshaya Tritiya henkisesti. Ja siitä hetkestä, tästä hetkestä tänään alkaa Chandan Yatra, ja etenkin Intiassa niin monissa paikoissa, Iskon temppeleissä ja muissakin temppeleissä. Herran valetaan täysin niin kuin santelipuutahtaalla, hänet voidellaan täysin santelipuutahtaalla, ja ainoastaan silmät jää voitelemat. Kaikki muualta hänet on voideltu täysin tällä tahtaalla. Ja tämä on kuumin aika vuodesta Intiassa. Tämä aika on kesäaika ja todella kuuma aika, joten santelipuutahtaan, semmoisen tahnan, santelipuusta saadun tahnan, jota kutsutaan santelipuutahdas, niin sen ansiosta niin keho voi saada hyvin viileeksi. Joten tähän liittyy paljon kertomuksia, muun muassa suuri herran Krishna Bhakta ja mahtava kuningas Indra Dyumna Maharaja. Niin hän sai suoraan herra Jagannathalta neuvon tästä santelipuutahtaan käytöstä, että herra tulee voidella tällä santelipuutahtalla. Ja vuonna 2011 mä olin Mayapurissa just tuohon aikaan, olin mä ihan koko sen jatran ajan muistaakseni Mayapurissa. Ja se ei ollut onneksi just sinä vuonna niin kuuma aika, koska silloin tuli paljon sellaisia tosi lyhyitä ja voimakkaita myrskyjä. Joka päivä käynnissä tuli semmoinen raju myrsky, joka alensi sitä lämpötilaa, joten se ei ollut niin kuuma aika kuin normaalisti se on just Mayapurissa. Sitten kun menin Delhin puolelle, niin siellä oli se superkuuma aika menossa. Mutta kuitenkin niin siinä baktoilla, baktot sai tehdä sellaista palvelusta, että menee sinne ja hiertää sitä semmoiseen hiomakiveen sitä santelipuutahdasta, eli tekee sitä, jotta herra voidaan voidella.
sitten joka päivä sillä santelipuu tahtaalla, joka aamu. Ja minäkin sitten osallistuin välillä siihen. Se oli aika raskasta itse asiassa, koska se on no putsarit tietää etenkin, että se ei ole niin helppo saada santelipuutahtaasta sitä semmoista tahnaa niin kuin hierottua sitä kiveä vasten, mutta se on kuin puuta, jota hierotaan tavallaan. Tai siis se on puuta, jota hierotaan kiveä vasten, joten se ei niin helposti tapahdu. Siellä laittaa vähän vettä ja hierotaan ja sitten vapautuu semmoista. Ja se on tosi hyvä ja joka aamu itse asiassa tuolla Mayapurissa ja Krishnapalar Siddha Mayapurissa ja myös Vrindavanassa, niin Iskon temppeleissä myös paktat, tai ei joka aamu, mutta joskus ne saa myös itse santelipuutahdasta, niin kuin kukilla laitetaan tänne ohimoihin, jolloin se myös viilentää. Pelkästään, että laittaa sitä ohimoihin, niin se viilentää, tai otsaan ja ohimoihin, niin se viilentää sitä kehoa. Ja lievittää kehon sitä tunnetta. Joten Chantajatra on tosi hyvä enteinen, ja tähän liittyy paljon Herra Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhun ylimallisia leikkejä, muun muassa Madhavendra Puri, Kopala-altarihahmo, joka Madhavendra Puri näki unessaan, että hän sanoi, että hän on ollut monia vuosia maan sisässä, että voitko tulla ja kaivaa hänet ulos, ylös, sitten kun hän meni ja kaivoi hänet ylös ja sitten asetti hänet alttarihahmoksi ja perusti temppeli Govardhana Kukkulalle tai sinne laille, niin sitten vaikka kuinka paljon vettä hän sai, niin hän silti tunsi olonsa aina tosi kuumaksi, tämä Gopala alttarihahmo. Joten sitten hän sanoi Madhavendra Purille, että mä tarvitsen tätä santelipuutahdasta, että voitko mennä Jagannath Purin hakemaan sitä. Ja sitten hän haki sitä ja sai Jagannath Purin kuninkaalta peräti 37 kiloa sitä. Joten hän sitten toi sen. Ja siinä matkan varrella hän Gopinath-alttarihahmo, joka on tuo Kshira Gopinath-temppeli, niin se myös. Ja siinä on kuuluisa tarina Madhavendra Puri, kun hän Gopinath varasti itse Mahaprasada sweet rice, eli makeata riisiä, niin Madhavendra Purille. Ja sitten hän voiteli tuon Gopinath-hahmo myös sillä. Joten tässä Chantajatra, tämä on hyvin hyvä enteinen päivä, tämä Akshaya Tritiya päivä. On hyvä enteinen päivä rukoilla Herralta, että minä voisin, juuri niin kuin me puhuttiin luennossa, voisin tulla kiintymättömämmäksi tämän maailman suhteen ja tulla kiintyneeksi Herran suhteen, rukoilla, että voin edistyä antamuksessa palvelussa, että voin omistaa oman palvelukseni ja oman niin tämän jatran palvelukseen esimerkiksi, auttaa tätä jatraa mahdollisimman paljon ja niin edespäin. Monia erilaisia rukouksia me voidaan esittää Herralle, jotta me voitaisiin edistyä tässä antamuksessa palvelemisessa ja olla hyödyksi Herralle antamuksessa palvelemisessa. Joten tämä on semmoinen hyvä enteinen päivä, jossa voi myös tehdä valoja. Tietysti ei kannata tehdä liian rankkoja valoja, koska nämä valot, mitä Prabhupada on antanut, ne on ihan tarpeeksi riittäviä varmastikin, etenkin meillä alkuvaiheessa ja pitkälle riittää periaatteessa loppuun asti, jos mumistaudutaan vaan tähän saarnausliikkeeseen, niin siinä on tarpeeksi itsekuria. Joten me voidaan rukoilla, että me voin omistautua palvelemaan Srila Prabhupadan antamien ohjeiden mukaan oman henkisen opettajan ohjauksessa, Vaishnava-bhaktojen ohjauksessa, niin omistautua palvelemaan Krishnaa. Ja tällä tavoin sitten tulla kiintymättömämmäksi tämän maailman suhteen ja kiintyneemmäksi Krishna-tietoisuuden ja Krishnan suhteen, Krishnan seuralaisten suhteen, baktojen suhteen tulla kiintyneemmäksi. Joten tämä on tämmöinen viesti, jonka halusin tänään sitten tuoda esiin perustuen näihin säkeihin. Sri Sri Gaurani tai Ki Jai. Okei, tässä oli muutamia ajatuksia. Olisiko teillä jotain kommentoitavaa tai kysyttävää? Ja ole hyvä. Siinä sanottiin siinä yhdessä säkeessä, että kaikki, tai se kerroisi, että kaikki tulisi tähän niin kuin samalla tasolla, niin sitä ei varmaan, niin kuin,
se on tosi kehittynyt taso, ettei voi matkia sitä tai aineista ajatella, että kaikki on, ettei voi ajatella aineista, että kaikki on samaa tasolla. Joo. Se on semmoinen antamuksen palveluksen perustuva näkemys, eikä niistä aineista. Niin, siis luonnollisesti me ymmärretään, että me ollaan tietynlaisessa kehossa, jossa on tietynlaiset ominaisuudet, ja me niihin ominaisuuksien mukaan me toimitaan, ja me ei voida toimia toisten ominaisuuksien mukaan. Miehet on miehiä, naiset on naisia, on erilaisia kulttuureita ja niin edespäin, joten, ja on erilaisia ominaisuuksia, jotka on, jotkut haluaa vaan tehdä kovasti työtä, jotkut haluaa johtaa, jotkut on hyvin älykkäitä. Jotkut on tosi taitavia vaan tekemään, niin kuin, luomaan omaisuutta. Joten on monia erilaisia ominaisuuksia. Ja niin ominaisuuksien mukaan, kun me toimitaan, niin me ollaan tyytyväisiä. Ja sitten jos me yritetään toimia joidenkin toimisten ominaisuuksia, olla jotain muuta, niin me ei tulla loppujen lopuksi olemaan siinä tyytyväisiä. Joten aineellisesti me täytyy luonnollisesti ottaa huomioon se, niin kuin Prabhupada on sanonut, että vaikka tiikeri on henkinikuinen sielu, niin me ei mennä halaamaan sitä. Eli tiikeri syö meidät, jos me yritetään sitä, joten sen takia me ei mennä tekemään sitä. Joten me otetaan se aineellinen, luonnollisesti se aineellinen tilanne huomioon. Me otetaan se huomioon, mutta samaan aikaan me nähdään, että silti siellä on henkinen kuin sielu tuossa tiikeriruumeissa, noiden ihmisten ruumiissa, noiden eläinten kasvien puiden ja niin edespäin. Ja sillä tavalla me voidaan kunnioittaa häntä tällaista edistynyttä baktaa kumartumalla hänen edessään ja palvelemalla häntä, tiedustelemalla häneltä asioita, mutta me ei kumaruta jonkun tosi aineellismielisen edessä, vaan koska me tiedetään, että se henkilö tulisi vaan vielä ylpeämmäksi ja vielä enemmän aineellisen olemassaolovaltaa, joten me kunnioitetaan häntä etäältä. Me ollaan ystävällisiä sille henkilölle. Me ollaan vaan eros sellaisten henkilöiden seurasta, jotka voi vahingoittaa jopa meidän antamuksellista palvelua. Joten me otetaan huomioon se aineellinen ruumis, mutta samaan aikaan me ymmärretään tämä. Me kehitetään sitä oivallusta ja ymmärrystä siitä, kuinka jokainen on henkinikuinen sielu. Ja etenkin tämmöisten, voisi sanoa hyönteisten ja tällaisten suhteen, niin se näkemys muuttuu helposti kokonaan. Nämä muut elävät olennot tavallaan luonnostaan meillä on jonkinlainen niin kuin ymmärrys, että mutta ennen ainakin voin sanoa omasta, ennen kuin tulin Krishnan tietoisuuteen, minulla ei niin tavattoman paljon ollut ymmärrystä siitä, että hyönteistä olisi jotain. Joten niistä vaan niin kärpäslätkällä ja silleen. Sellainen näkemys, itse asiassa mä olen jo aikaisemmin maininnut, että itselläni se tuli silloin, kun mä rupesin kasvissyöjäksi, niin mulla alkoi tulla sitä jonkinlaista ymmärrystä siitä, että ei pitäisi edes hyönteiselle tehdä pahaa. Mutta sitten tämän Krishnan tietoisuuden ansiosta niin alkaa näkemään, kuinka tuo on vaan erilaisessa aineellisessa ruumissa oleva henkinen sielu niin kuin minäkin. Joten siinä tulee jo ihan paljon vielä syvällisempi näkemys, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö me oltaisi varovaisia joidenkin asioiden suhteen, jotka voi aiheuttaa harmia meille. Että me ollaan etäällä ja samalla lailla jotkut ihmiset saattaa olla väkivaltaisia, niin kuin just vastikään oli uutis yhdestä ihan nuorestakin miehestä, joka jo alaikäisenä oli niin väkivaltainen, että niin kuin, ihmiset ei tiedä mitä tehdä sen kanssa edes. Niin kuin sitä pohditaan, oikeus pohtii, että mitä sen kanssa tehdä edes. Kun se on, jos se pääsee vapaaksi, niin se on välittömästi väkivaltainen muille, joten se on välittömästi vaarallinen. Joten totta kai me ymmärretään ne aineelliset jutut. Samalla lailla kuin nyt on tämä koronavirus, me ymmärretään se. Me ymmärretään se, että, ja sen takia me pidetään etäisyyttä. Sen takia me toimitaan ihan sen mukaisesti, koska me ymmärretään, ja itse asiassa paktoja pitäisi ymmärtää vielä paremmin kuin niin sanotusti normaali ihmistä, koska niillä on tämä tieto. Niin pitäisi ymmärtää sekä aineellisesti että henkisesti paremmin näitä asioita. Ei silleen niin, että me ollaan, että mennään vaan tuonne
HUSiin tai THL ja sanotaan, että hei, meillä on rokote tässä. Ei, me ei tiedetä sitä tietoa, mutta me tiedetään niin kuin yleisesti näitä asioita. Me ollaan yleisesti, me ollaan eksperttiä ja me ymmärretään ne rajoitteet ja kaikki. Ja meitä ei stressaa se, koska me voidaan aina sanoa Hare Krishna. Me voidaan ihan hyvin elää eristäytyneessä tilanteessa, koska se on yksi tiedon osa-alue. Me voin täältä 13 luku 8-12 tämä Krishna sanoo sen. Ei meillä ole ongelmaa näiden asioiden suhteen. Mä otan vaan suoraan sen kohan. Yksinäisiin paikkoihin hakeutuminen ja ihmisjoukoista erillään pysytteleminen. Ja sitten Krishna sanoi lopussa, että kaiken tämän minä julistan tiedoksi. Hän sanoi 20 vai 21 eri kohtaa siinä, jotka sanoi tietoa. Ja tässä on mitä hän sanoo. Ei meillä ole ongelmaa. Me voidaan tehdä se ihan mainiosti, joten nämä ei aiheuta meille ongelmia. Ja meillä on se ymmärrys, meillä on se näkemys ja me noudatetaan niitä ja me ollaan esimerkillisiä Suomen valtiossa. Me pyritään toimimaan esimerkiksi, mutta sitten meillä on se syvempi näkemys, se henkinen näkemys, jos me nähdään todella kuinka jokainen on henkinen kuin sielu. Joten ne kaksi, niin kuin mä sanoin alussa, on kaksi raidetta, niin samalla lailla tässäkin on kaksi, että me nähdään, me pystytään käyttäytymään ihan mainiosti ja aineellisesti hyvin. Jopa esimerkillisesti, mutta samaan aikaan meillä on tämä syvä henkinen visio, joka on se tärkeimpi asia. Ja sillä tavalla me toimitaan. Ja Rishabhadevan tuo, mitä hän tuossa näistä säkeistä 29 eteenpäin, 29 säkeistä eteenpäin, kuinka hänen toimintaa kuvataan, niin se periaate me voidaan omaksua. Sitä itse toimintatapaa, niin kuin Prabhupada sanoi, me ei voidaan matkia suuria henkilöitä, me voidaan seurata heidän jalanjäljissään. Joten tässä me voidaan seurata hänen jalanjäljissään sillä tavalla, että me voidaan omaksua se hänen periaate, se ymmärrys siitä, että kuinka tähän maailmaan pitää tulla kiintymättömäksi. Joten se me voidaan aina tehdä, mutta samaan aikaan me voidaan olla tosi, niin kuin Prabhupada puhui tuossa, tai Prabhupada viittaa, että tässä etenkin puhutellaan sanjaaseja tuossa yhdessä kesä 27. muistaakseni. Niin 28. Niin sanjaasi on, se ei ole ainoastaan se elämänvaihe, vaan se on mieliala. Joka ikinen Krishna bhakta, on sitten mies tai nainen, pitäisi tulla sanjaasiksi. Mutta etenkin miehet. Niin kuin mielialaltaan. Eli sanjais tarkoittaa, että mä teen kaiken hyvin. Ulkoisesti kaikki näyttää tosi hyvältä. Mä oon perheellinen, se on mun velvollisuus. Mä teen velvollisuuden vaimoa, lapsia, kaikkia kohtaan, yhteiskuntaa kohtaan. Siinä määrin, kun se mun velvollisuus on. Mutta samaan aikaan mieleltäni mä oon kiintynyt Krishnaan. Ja mä ohjaan mun perhettä ja kaikki kohti Krishnaa. Joten se on se periaate tässä. Joten nämä kaikki ne kulkee käsi kädessä. Mutta sitten, ja joskus näyttää siltä, että joku pakta, puhdas pakta näyttäisi jopa ulkoisesti, jos ei tunne, niin näyttäisi jopa ulkoisesti vähän kiintyneeltä tämän maailman suhteen. Mutta itse asiassa näin ei ole. Hän vaan suorittaa sen velvollisuutensa niin hyvin, että hän on yksi parhaita, niin kuin sillä Bhaktivinod Thakura. Hän oli niin erinomainen tuossa hänen maistraatin, tai voisi sanoa tuommoisen kuvernöörin asemassaan, että Englannin hallitus vaan niin kuin käynnys katsoen rakasti häntä. Siis niin kuin ne oli niin kuin todella kiintyneet siihen, että hän jatkaa hommia, koska hän hoiti niin erinomaisesti. Samaan aikaan täysin puhdas pakta, täysin omistautunut vaan Krishnan palveluun. Joten se on se. Se on se mieliala, jota me voidaan seurata. Ja pikkuhiljaa, se ei tapahdu hetkessä, se tapahtuu pikkuhiljaa. Se tapahtuu ehkä pala kerrallaan, pieni askel kerrallaan. Ja pikkuhiljaa siitä sit tulee se kokonaisuus, josta Srimad Bhagavatamissa puhutaan. Ja pikkuhiljaa me tullaan siihen puhtaan antamuksellisen palvelemisen piiriin. Ja se on yksilöllistä, se kestää jollakin pitempään, jos jollakin se on lyhyt aika, he ovat jo ehkä edellisessä elämässä jo
tehneet paljon ja nyt he tulevat vaan ja viimeistelevät sen. Ja joillakin se voi olla vasta alkuvaiheessa, käytös katsoa eka kertaa ja se voi kestää, se voi olla, että se joutuu syntymään vielä uudestaan. Voi olla näinkin, mutta toivon mukaan ei. Mutta siis voi olla niinkin käyvä. Mutta kuitenkin se on yksilöllistä. Mutta me tietysti yritämme parhaamme, pyrimme parhaaseen, ei siihen, että no tämä nyt on tämä tilanne, että en mä nyt tästä maailmasta kyllä pois pääse. Että vaan me pyrimme silti parhaaseen tilanteeseen. Okei. Okay. Olisiko jotain muita kysyttävää tai kommentoivaa? Ole hyvä. Tuli vaan mieleen, että Hanuman Ananda Prabhu sanoi joskus, että kieltäytyminen on sisäinen asia. Joo, se on sisäinen asia. Ja sitten sellaiset, jotka on omaksunut sen täydellisesti sisäisesti, ne on valmiita ottamaan sanjaasia, eli myös näkymään ulkoisesti sellaiselta. Eli se mahdollisuus on, mutta se on ennen kaikkea luonnollisesti, se on sisäinen asia. Faktat on jo, ne jotka on vakavamielisiä tulemaan kastetuiksi, ne jotka on jo kastettuja, niin ne on jo kieltäymyksellisiä. Se elämä on jo kieltäymyksellistä itsessään. Eli he ovat jo uloskin päin siinä mielessä kieltäymyksellisiä. Mutta sitten erityinen ulkoinen ilmentymä siitä on sanjaasi. Se on erityinen ulkoinen ilmentymä siitä, mutta sitä ei voi tapahtua ennen kuin sen on täydellisesti sisäisesti omaksunut. Koska sitten voi helposti käydä, että siinä tilanteessa voi sitten langeta alas, jos ei sitä ole tapahtunut sellaista. Et me tiedetään, että sellaisia esimerkkejä on ollut ihan lähihistoriassakin tässä, niin kuin Iskon ja lähialueiltakin löytyy sellaisia esimerkkejä. Ja löytyy sellaisia, jotka on lähtenyt siihen sanjaasi niin kuin polkuun, mutta sitten ovat huomanneet, että ei, mä oon vielä valmis ollenkaan tähän. Ja sitten he ovat vielä vetäytyneet siinä ja säilyneet esimerkiksi brahmatsareina, pysyneet vaan brahmatsareina. Sekin on helpompi kuin sanjas. Sanjasi on niin, se on niin, brahmatsari voi olla vaan, tiedätkö, ihan rauhassa täällä, tehdä vaan palvelusta, olla simppeli, elää simppelistä, mutta sanjasi on aina valokeilassa, nykypäivänä teki. Niin sen takia sitten se on iso ponnistus. Mutta se on sisäinen ja se näkyy myös ulospäin. Ihan paktat jo eläin tätä elämää, niin ovat kieltäymyksellisiä jossain määrin ja aika paljossakin määrin. Ja sitten semmoinen erityinen ulkoinen ilmentymä on nimenomaan tuo sanjaasi. Ja toki brahmatsari on myös kieltäymyksellinen sen takia tuo vaatteen väri, oranssi väri, joka periaatteessa viittaa siihen, että mä oon joka missä hetkessä tahansa valmis jättämään kehoni. Se on tavallaan symboli siitä. Se tuli. Tulin symboli, jossa mä olen valmis luopumaan. Ei tarkoita sitä, että mä luovun siitä, mutta mun mieliala on sellainen. Se brahmatsarit kehittää sellaista mielialaa. Mutta sanjaa se on siitä se, voisi sanoa se täydellinen ulkoinen ilmentymä, se sanjaasi vaihe sitten. Joo, totta. Olisiko jotain muuta vielä? Ole hyvä. Kiitos paljon. Tuli meille tätä tarinaa, se Shisan prodaleista, siitä, kun siinä oli, onko se Ramanujacharya, niin hänellä oli tämä oppilas, joka oli hyvin kiintynyt oman vaimonsa näytöksiltä. Hän oli, että Sanyasa ja Brahmacharya oppilaat, jotka oli tosi koviksia. Ja sitten mä aina kritisoin, miten hän voi olla sen sehän nimi Shringi, muistaakseni. Sehän miten hän, niin Guru Maharaj, mulla noin, mä paljon aika ton perheellisen kanssa, ei voi olla, että mitä se toivon, on niin kiintynyt, se on niin kaunis vaimo ja hän niin rikas ja niin edelleen. Ja sitten yhtenä päivänä niin sitten tämä henkilö pitää hän pyysynyt Brahmacharya varastamaan sen vaimolta, tai oppilaan vaimolta ja koruja, ja sitten hän näyttää myöhemmin, miten tämä mies kun tuli kotiin ja sitten hän alkoi huutamaan vaimolle, että miksi sä olet niin
tota, käyntulla, miksi sä annat kaikki korot heille, miksi sä niinku, liikut liian nopeasti siellä sängyssä, kun mä käyn sieltä puolelta, että olet tässä yhdeltä puolelta, korot toiselta puolelta. Ja sitten kun tämä Guru Maharaj meni, niin Brahmacharyassa on Jassan Ashrama, ja sitten hän vaan sekretari ja niinku, niin sekretari keskenään näitä niin kaupungat. Sitten siitä oli huima riita keskellä, että kuka otti mun kaupinat. Ymmärsivät, että ne itse asiassa on hyvin kiintymät. Ja tämä kunkaisesti kiintymät henkilö on hyvin kiintymätön. Joo, niin se on se. Sanjasi on ennen kaikkea se mieliala. Se on ihan totta. Se on ennen kaikkea se mieliala, mutta sellaiset, jotka on tullut täydellisesti siihen tilanteeseen, niin ne voi sitä ilmentää myös ulkoisesti. Ja sen takia se onkin niin, just, että siitä täytyy sitten olla hyvin, hyvin vakuuttunut siitä tilanteesta. Että mutta se oli, tuo on hyvä, tuo on erinomainen kertomus osoittamaan sitä, että mitä tarkoittaa todellinen kiintymättömyys. Joo. Niin mikä on sitten keino, jos mitään mahdollisuutta tälleen aikana tulla siihen tasoon, niin onko mitään keinoa, millä voi nopeuttaa sitä, ainakin sitä prosessia? No mä luulen, että se Silla Prabhupadan antama tämä menetelmä, mikä meillä nyt on, niin se on paras. Ja ihan vaan ottaa rauhallisesti. Ei stressata sitä, vaan pyrkii chanttaamaan kierrokset, pyrkii niin kuin siihen, että ensinnäkin pystyy joka päivä chanttaamaan 16 kierrosta, ja jos pystyy, niin sitten kuuntelemaan sit niitä kierroksia hyvin ja niin kuin tulemaan näissä asioissa, mitä Prabhupada perusasioissa, niin keskittyy niiden tekemiseen, eikä liikaa niin kuin rasittaa mieltään siitä, että en mä pysty. Tai se, koska se taso on jossain siellä, ja jos me ruvetaan miettimään sitä, niin me voidaan tulla hirveän stressaantuneeksi siitä, että ei, tää on ihan, en mä ole tällainen ollenkaan, ja niin edespäin. Mutta ei me tarvii, ehkä me ei nyt olla, mutta jos me vaan jatketaan tämän antamuksen palvelemisen harjoittamista, niin jossain vaiheessa me ollaan. Että se on se oleellinen seikka on pyrkii chanttaamaan selkeästi ja hyvin toistamaan ne joka ikisen sanan siinä Hare Krishna mantrassa ja chanttaamaan huolellisesti ne 16 kierrosta ja sitten siinä määrin kuin mahdollista niin osallistumaan temppelitapahtumiin ja palveluksiin ja niin edespäin. Että Brahmachari tekee sen täällä, niin kuin säkin olit hetki aikaa täällä, niin tekee sen täyspäiväisesti, mutta sitten me, jotka ollaan ulkopuolella, niin meillä sitten se on muitakin toimintoja siellä, ja me pyritään vaan siihen, että me pyritään mahdollisimman paljon niin kuin tekemään sitä, eikä liikaa ajatella sitä, että mikä, meillä on hyvä olla se ymmärrys, millä tasolla mä oon, ja hyvä olla ymmärrys, ja että ymmärrys siitä ja sitten ponnistaa siitä tasosta eteenpäin. Mutta me ei tarvitse oikeastaan valittaa ja harmitella sitä, että okei, mä oon nyt näin huonolla tasolla. Vaan me niinku pitää tehdä se, vaan se ponnistus eteenpäin. Huonolla tai hyvällä, mikä taso se onkaan nyt meillä on. Että se valitus, niin se ei, sille ei auta sinänsä, mutta on hyvä silti todeta. Hyvä todeta ja sitä ajatella, vaikka jos tekisi jonkun virheen vaikka tai jonkun, jota ei normaalisti tee, mutta nyt lankesin, tein sen, niin sitä voi hetki aikaa silleen harmitella, että tulee semmoinen päättäväisyys, että mun ei pidä tehdä uudestaan sitä. Mutta sitten kun se päättäväisyys on tullut, niin sitten vaan jatkaa eteenpäin ja pyrkii vaan sitten keskittymään näihin Prabhupadan antamiin asioihin. Et luonnollisesti meidän pitää mahdollisimman vähän tehdä sellaisia asioita, jotka on, tai mielellään ei yhtään sellaisia asioita, jotka on haitallisia antamuksia palvelisemmin suhteen, mutta joskus niitä tapahtuu ja siinä vaan täytyy tulla päättäväiseksi, että nyt mä yritän, että en tee uudestaan sitä ja niin edespäin. Ja sitten jatkaa eteenpäin. Niin pikkuhiljaa se päättäväisyys
tulee se kiintymys Hare Krishna mantran toistamiseen, tulee kiintymys paktoihin, tulee kiintymys antamuksessa palvelemiseen ja henkiseen opettajan Guru Paramparaan, Srila Prabhupadaan ja korkeimpaan Herran, niin se tulee siellä. Ja sitten tosiaan, niin kun me tarkastellaan, niin kuin sanoin tuossa luennossa, niin kun me tarkastellaan tämän maailman tilannetta, niin tämä todella on se vaarallinen paikka, joka askeleella, että vaara vaan, joka askeleella. Me nähdään se nyt konkreettisesti. Totta kai se vaara vaan niin on koko ajan siellä, koko ajan ihmisiä sairastuu, koko ajan ihmisiä kuolee ja niin edespäin, mutta nyt se on niin kuin se pelko, joka maailmassa on, niin se tuo sen selkeästi esiin nyt tässä tilanteen, että vaara vaan niin joka askel. Sano Irakista, että se on tämä koronavirus tapahtuma, niin ei ihmiset enää siellä tätä koronavirusta pelkää, että ihmisiä kuolee koko ajan siellä. Niin jossain se on aika normaalia ja sillä tavalla, mut meille etenkin täällä näissä niin sanotuissa edistyneissä länsimaissa, niin kun me ollaan tavallaan tuudittauduttu tähän moderniin elämään, niin täällä se on etenkin semmoinen vähän niin kuin järisyttävä seikka ollut ja me toivomme, että ihmiset rupeisivat niin kuin analysoimaan tätä tilannetta ja miettimään, että olisiko tässä joku muukin vaihtoehto tässä maailmassa ja elämisessä. Olisiko tässä joku henkinen vaihtoehto ja tulisivat sitten tänne kristantietoisuuden piiriin, joka on täydellisin kaikista henkisistä vaihtoehdoista, mitä on olemassa. Niin se on tietysti meidän toive, että ne tulisi. Nyt ne ihmiset rupeaisi pohtimaan näitä asioita. Mutta joo, jossain paikoissa on sota niin voimakas, että ei siellä edes huomata, että on joku tuommoinen virus menossa. Jemen ja nuo Keski-Afrikan maat, niin se on niin raju jo joka tapauksessa, että joskin huomataan, että joku virus kulkee siellä. Viruksia kulkee joka tapauksessa, bakteereja, kaikkia tappaa ihmisiä, muut ihmiset tappaa ihmisiä. Ja se on niin raju, että ei sitä huomata, että se on niin tavallaan totuttauduttu siihen. Että mutta etenkin meille täällä tämmöisissä niin sanotuissa turvallisissa valtioissa, niin tämä on semmoinen järjestettävä seikka, että voi arki. Ja tämä moderni todellisuus voi muuttua niin paljon. Niin sen takia tämä on semmoinen hyvä tilaisuus nyt pohtia näitä asioita ja miettiä näitä asioita. Ja tarttua kristantietoisuuteen ja tavalla toisella saada ihmisiä myös tarttumaan tähän kristantietoisuuteen. Tulemaan kiinnostuneeksi ja harjoittamaan kristantietoisuutta. Okei, kello on jo yli 9. Ehkä me voidaan päättää tähän. Tämän päivän luento. Kiitoksia hyvistä kysymyksistä ja kommenteista. Grantrat Srimad Bhagavatam ki, jai. Srila Prabhupada ki, jai. Sri Sri Goranitai ki, jai. Sri Akshaya Tritiya Yatra Chandani Yatra ki, jai.